Meillä on poikkeuksellisen hyvää sitoutumista mielestäni, kun on näitä resurssiviisauskarttoja ja yleensä kestävää kehitystä viety eteenpäin. Kaikilla tasolla ihan tavallisia kuntalaisia yrittäjät on vahvasti sitoutunut. Meidän kaupungin päättäjät eri puolueista ovat vahvasti sitoutunut. Kyllä se koetaan kaikkeen asiaksi. No oikeastaan se antaa meille esimerkkiä sitten, mitä isoissa kokouksissa päätetään ja linjataan, että meillä on omat linjamme, ei oma linja, vaan siihen kokonaisuuteen sitten sopeutetaan tätä paikallishallintoa. No ilman muuta, että meillä on, nähdään se, että meillä on vahva yliopisto, joka on näihin asioihin keskittynyt ja meillä on yrittäjyyttä syntynyt näiden asioiden ympärille, kestävän kehityksen ympärille. Eli se on myös taloudellinen näkökulma meillä vahva. No oikeastaan, että porkkana, että kannustamalla mennään eteenpäin. On erilaisia verotuksellisia asioita ja erilaisia projektirahoituksia ehkä, mikä voi vaikuttaa, ja tätä teknologiaa, millä ratkaistaan ympäristöasioita, niin niihin erilaiset lukee esimerkiksi. No vähän, mihinkä vertaa, että enemmän edelläkävijänä, mutta ei välttämättä ole ihan ykkösiä kuitenkaan olla. Skandinaviassakin ollaan hyvin pitkällä, niin kuin Ruotsissa ja Tanskassa, niin mennään monissa asioissa edellä. No on meillä siis ystävyyskuntatoiminnassa tietenkin jonkinlaista ja sitten ollaan esimerkiksi näissä WWF:n kansainvälisissä kisoissa, niin ei pelkästään Pohjoismaihin, vaan kyllä tämä on semmoinen maailmanlaajuinen asia. Ja joskus meitä pyritään puhumaankin vähän muuallekin päin kuin Suomeen, niin kyllä sillä tavalla. No en tiedä, ei nyt ehkä vahvasti vaikuttamassa, mutta oikein tyytyväinen onko kuulin, että on siis niin kuin kohtuullisen lähellä meitä siellä Itä-Suomessa saman kokoluokan kaupunki, niin meillä varmasti syntyy hyvää yhteistä keskustelua ja sparrausta. Kyllä, mä näkisin, että se on maakunnan yhteinen asia, että Lappeenrannassa asuu yli puolet maakunnan asukkaista ja me olemme se veturikaupunki. Ja kyllä siinä positiivista värinää tässä asiassa on sitten maakunnassa kokonaisuudessakin. No paljon haasteita. Esimerkiksi me olemme logistisesti semmoisella paikalla. Meillä on rajan ylitykset siinä, meillä on erittäin paljon liikennettä, maakunnan läpimeneväkin liikennettä. Ja tietenkin se on elinkeinoelämän kannalta myös tärkeää, mutta näitä yritetään. Näitäkin asioita ratkaista sitten ja tekniikka tulee avuksi, tulee esimerkiksi autojen moottorit kehittyy koko ajan.